No niin, joo, nyt mä sain tämän tähän kiinnitettyä tähän. Kiinnitettyä tähän systeemiin. Varmaan näette, niin tässä koko ajan yritän tässä vähän liikutella. Liikutella vähän. Tässä nyt sais. Mä otin tässä niinku sen saada tähän, kun tämän, mä oon tätä nyt tässä väännellyt ja käännellyt tätä tässä nyt. Mä en tiedä, miten se alkuperäisasento tässä nyt oli, että yritän tässä nyt saada, mikä se olisi alkuperäisasento, kun tässä pystyy näitä jalkoja tässä liikuttelee ja vääntämään tässä, niin mä oikein nyt tiedä, mikä se olisi alkuperäisasento, kun tää kuva on tässä nyt vähän. Ei tää kuva varmaan nyt kauhean vinossa tässä oo. Vai onko? Nyt yritän tässä. Miten onnistuis? Joo. Kyllä tää nyt jotenkin onnistuu. Tosiaan niin mä en nyt sitten tiedä, miten tämän pystyy tuohon pyörän ohjaustankoon kiinnittämään. Ottakaas. Pistetään se tähän. Voisin tuossa vähän. Joo. Niin tosiaan, niin mä en sä tiedä sitten, että miten se. Tulis mun pärstä tossa, no niin. Et mä en tosiaan nyt sitten tiedä, että miten tää nyt sitten saa kiinnitettyä siihen. Kiinnitettyä tohon pyörän ohjaustanko, mä koetan, että mä en sitten tiedä, että kun siellä niinku ajaa, niin jos tulee semmoisia töyssiä, niin mä en tiedä, kuinka hyvin se niinku kestää sitten tää kamera siinä, että tippuuko se siitä, kun tää tulee semmoisia jotain tärinöitä, niin mä en tiedä, että pysyykö se tuossa paikallaan, mutta mulla kestää aika kauan hoksata tuossa, kun toi on tuossa kiinni, mä kestin ihan kauan hoksata, että pitää niinku pyörittää tuossa ruuviutussa, että se niinku menee paikoille, että mä niinku en hoksannut heti sitä, että mä ihmettelin, että miksi se ei niinku mennyt paikalle, kun yritin tota. Tuossa kameran pohjassa on tommonen reikä, mihin voi niinku pistää jos tommosen, niin mä kesti kauan hoksata, että tota pitää niinku pyörittää tota ruuvijuttu, että se kiinnittyy tuohon kiinni kunnolla, että en heti hoksannut sitä. Ja sit mä ajattelin, että hoksasin, että ai niin, se meneekin tollain. Niin. Mut kyllä tämä ihan kätevältä näyttää ainakin, että ainakin tässä näin alkuun, mutta en tiedä, miten tämä, kun tätä vähän käyttää tässä, nyt en tiedä, miten sitten käytössä kuluu. Että. Tosiaan niin ihan hyvä tämä oli, kun mä ostin tämmösen. Tämmönen tulee kyllä tarpeeseen, että. Ei tää tosiaan kauhean halpakka, ei kauhean kalliskalle tosiaan, niin 6,99 maksoi, että Lidlistä tämmösiä saa, jos joku haluaa tämmösen ostaa, niin Lidlistä saa, mä en tiedä kuinka kauan niitä saa, että tänään se tosiaan on tullut myyntiin, mä en tiedä kuinka kauan nää on voimassa nää tämmöset. Siellä Lidlissähän on tämmösiä, että kausijuttuja, että täällä myydään tiettynä aikoina tiettyjä laitteita tai tämmösiä, niin mä en tiedä sitten kuinka kauan näitä myydään, että näitä kannattaa käydä ostamassa. Mä en tiedä mihin asti nää on voimassa. Mutta nyt kannattaa ainakin mahdollisimman äkkiä käydä ostamassa, jos haluaa tämmöisen ostaa, koska mä en tiedä kuka vaan näitä on myynyt. Täällä ei ainakaan lue mitään. Mutta näitä on rajoitettu erä kumminkin, että. Mutta 6,99 maksaa Lidlissä. Täytyy nyt sitten katsoa, että kuvasko jotain pyörän video tänään nyt sitten. Tässä. Mutta joo. Semmosta. Tässä tuli nyt samanlaista testikin tästä. Kamerajalustasta sitten, täytyy yhdistää nämä kaksi, tai itse asiassa, niin. Tai ei se varmaan oikein onnistu se yhdistäminen. No, mä lataan sitten kaksi erillistä videoa. Mut joo, semmoista. Tuli nyt sitten tämmönenkin testattua. Joo. Eikä tässä muuta. Näihin aurinkoisiin ja kameramaisiin tunnelmiin.